Kato Mara. Hui. Tuo tänne se. Entä tää? Entäs tämmönen? Oisko tää kiva? Oisko? Mara, kato. Mara, kato. Hieno. Ai sinne omaa petiin kaikki lelut ja herkut piiloon niinkö? Oisko täällä joku toinen? Tämmönen, tää ois kiva lelu. Kato, Mara, kato. Nyt se lentää. Mara, kato. Kukkuu, kato. Hieno tyttö, hyvä tyttö. Hieno. Hieno. Heitä uudestaan. Kun mamma heittää uudestaan sulle. Hui! Etkö sä? Oi hienosti, hienosti, hyvä. Rupesta temppuilee sen kanssa. Hyvä tyttö, hieno.